Eli valmiinako? Joo. Miten sun tämä työskentelymenetelmä, että nyt kun sulle tulee malli, niin mitä sä etenet yleensä, että onko sulla 50 kuvaa istualta ja 50 kuvaa seisalta, että kaikki saa sen saman verran joutuja. Yleensä mä pyrin ohjelmamalleja, että se, että mä voin sanoa, että mihin suuntaan katsoa ja miten pitää vähän käyttää, mutta siihen sitten jääkin. onko sulla ollut joku suosikki kuvattava? 2. No, Outi Pakkanen ja Joima Uotinen. eli ne kuvat on mukana nyt tässä näyttelyssäkin. Outi Pakkasen kuva on. Ai hitsi, tästä tulee hyvä kuva. Laita se foneeni, kun hän tavallaan kun hän sylii. Syli? Joo. Joo, just noin, just noin. Pitää mennä vähän, ei ole vielä arvottu niitä aikoja. Joo, just noin, just noin. Näin pari viikkoa sitten, että on Malmivaaran Lauran. Joo. Ja sitten mä sanoin just, että kun musta ei otettu mitään promokuvia niin kuin varmaan 5 vuoteen, että niin voisi olla ihan aihetta niin joku vähän semmonen updateatumpi versio. Näyttää loistavalta. No hyvä. Hei, just niinku, noin. Joo. Sillä ettei se putoa ainakaan. Niin. Miles Davis on sanonut, että hän näkee, niin että osaako ihminen soittaa siitä, miten hän pitelee instrumenttia. Se on ihan totta. Mä oon nyt entäpäs kattonut kameraa, onko se tarkoitus? Voi katsoa, siis voi katsoa mihin haluaa. Niin, voisin olla katsoa muuallakin välillä. Joo. Mitä on tullut tehty jotakin? Niin. Kisle. Se oli siinä. Joo, sitten se oli vielä muutama. Sitten semmonen, jossa on semmosia niinku koukokuvia, yksi niinku semmonen, mikä on musta hyvä, niin tää just niinku yleensä saksofonistit ja tenoristit on tällainen kanssa. Tää on semmonen klassinen. Se oli siinä. No niin. Tuus kattoo. Vaiu, mikä tänne taakse tulee. Joo, se on hyvä Se on näköinen. mun tavallaan mökki. Okei. Et sitä mä aina käytän. Se näyttää hyvältä. Sitten tulee heti syvyyttä. Niin. Toi puoli ei näemmä ehkä paremmin. Saksofoni näyttää niinku tältä puolelta paremmalta. Joo. Ihan selvästi. Joo. Tää on mitä arkisempi puoli. Joo. Kiitos oikein paljon. Kiitos, kiitos. Hieno homma. Miltä näyttää? Aivan loistavaa.